Ajattele, että voisit hallita koko liiketoimintaasi yhdellä helppokäyttöisellä ohjelmalla. Confirma Active ei ole vain ohjelmisto. Se on kumppanisi menestyvässä liiketoiminnassa. Confirma Active on suunniteltu liikuntakeskuksille, jotka arvostavat tehokkuutta ja helppoutta päivittäisessä tekemisessä. No, palveluhan sisältyy oikeastaan kaikki, mitä sä tarvitset päivittäiseen pyörittämiseen liikuntakeskuksessa. Se kattaa kaiken. Verkkokaupasta viestitysautomaatioon, raportointiin, automatisoituun laskutukseen ja perintään asti. Confirma Activen dynaaminen käyttöliittymä tuo tärkeimmät tiedot suoraan silmiesi eteen yhdellä vilkaisulla. Jokainen käyttäjä voi muokata näkymän juuri omiin tarpeisiinsa sopivaksi, koska tiedämme, että aika on rahaa. Confirma Activen ohjelmistokehityksessä otettiin erityisesti huomioon käyttäjäystävällisyys, jotta toimintojen suorittaminen ja käyttäminen olisi erittäin nopeaa ja sujuvaa, jolla säästetään aikaa ja parannetaan tehokkuutta. Jotkut käyttää enemmän varauspuolta, toiset käyttää enemmän ehkä taloushallinnon puolta ja sitten voivat ihan räätälöidä sitä ohjelmaa sen mukaan ja eri apuvälineitä sen mukaan, että mitä he käyttävät päivittäin. Confirma Active toimii täysin myös kaikilla mobiililaitteilla. Käyttö on tosi sujuvaa ja helppoa mistä tahansa. Olitpa sitten toimistolla, salilla tai matkalla. Confirma Active toimii siellä, missä sinäkin. Lisäksi monipuoliset maksutavat, kuten MobilePay, korttimaksu, sähköinen liikuntaraha ja lahjakortit, tekevät ostamisesta helpompaa. Löydät Confirmalta myös laajan valikoiman lisäpalveluita, kuten sähköautojen latausasemat, kiinteistöautomaatio ja myyntiautomaatit. Kaikki, mitä nykyaikainen liikuntakeskus tarvitsee. Confirma Active kasvaa yhdessä sinun kanssasi. Meillä on täällä Suomessa yli 30 hengen hyvin kokenut ja asiantunteva tiimi. Ja tällä me varmistamme, että asiakkaamme saavat hyvää ja ajankohtaista palvelua. Kuunnellaan asiakkaita, mitä he tarvitsevat ja se määrää sen, mihinkä suuntaan ohjelmistoa kehitetään. Confirma Active. Hallitse liiketoimintaasi helposti ja tehokkaasti. Ota seuraava askel ja varaa esittely jo tänään.